Tervetuloa takaisin ennätystehtaan pariin. Meistä suomalaisista sanotaan usein, että me juodaan liikaa. No, seuraava kaverin jälkeen sanotaan varmaan. Uintia harrastan silloin tällöin. Tervetuloa Mikkelistä. Kokiksen juoja kaveri. Olli Hokkanen. Olli Hokkanen, terve. Terve. Terve, terve. Sä juot kokista? Kyllä. Ajattelit vetästä tommosen 1,5 litraa tosta. Ja paksun letkun kautta. Niin nopeasti kuin mahdollista. Niin, se on tarkoitus. No mistäs moinen? No ihan elämäntavasta ja kohta jo harrastuksestakin. Että sä oot tämmönen lihavampi. No uintia harrastan silloin tällöin. Ei toi mitä nyt niinku ihmisen homma on kyllä. Mulla on tässä itselläni tämmönen Olli Hokkanen! Ja paksun letkun kautta. Niin nopeasti kuin mahdollista. Ei ole tietoa, eikä ole maailman tai Suomen ennätystäkään tiedossa. Pitääkö se paikkansa, että jos laittaa niinku irti menneen hampaan kokislasiin yöksi, niin se on aamulla sillä ei ole enää mitään? Ei, ja paksun letkun kautta. Ne mustuu. Ne mustuu vaan? Juu. Mikäs sä luulet, että tulee olemaan semmonen ihanne aika? 1,5 litraa 45 sekuntiin. Ei jaksa enempää. Ei pysty. Ei pysty lihavampi. No ja paksun letkun kautta. Kokiksen juoja kaveri. Kiitos käynnistä.